hyvässä seurassa ja väkevällä ohjelmalla. Radio Suomi Pop esittää Aamulypsy risteily 26-27. syyskuuta. Tallink, Silja Europalla. Varaa matkasi Matkavekasta nyt ja koe Aamulypsy show livenä. Lauteille nousevat myös Jukka Poika, Lauri Tähkä, sekä Stig ja JVG huikealla yhteisshowlla. Aamulypsy risteily alkaa osoitteessa matkavekka.fi. Kiittostuolissa istun ja sinua muistelen. Muistini tylsillä luistimilla luoksesi luistelen. Siihen kesän kauan sitten syksyksi kääntyneeseen. Ja oman moni ensi rakkauden polttonsa näen.